Okei, ovikin. Laittaa Beckkiin. Oikein hyvää päivää ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa on pelataan Robloxia. Testataan tätä ja katsotaan, onko tää hyvä peli. Ja joo, te saatte päättää, että teenkö jatkossa Roblox-videota tai jotain sellaista. Mutta joo, tänään tämä poliisi yrittää saada meidät kiinni. Ja me yritetään päästä sitä karkuun. Ei. Itse nyt se tuijottaa meitä ja mä tänne piiloon. Noniin, se ei näe meitä. Mä oon täällä pistoraseessa. Noniin, mennään nyt. Tänne pitää mennä. Okei, no niin, katsotaan. Mitä? Mulla ei oo tollaista kapulaa. No, saaks tää kädelläkin? Saa. Mennään. Okei, tää on aika creepy. Eikä se. Piti hakata. Okei. Parkkouria heti ensimmäiseksi. Joo, tonne me ehkä haluta tippua. Niinhän siinä kävi sitten. Ai ja tässä ei joudu. Mitä vitsiä? Tässä ei joudu aloittaa alusta. Miten mä pääsen pois tästä? Ei! Miten mä pääsen pois tästä? Tuolta. Tänne tuli muitakin. Muutkin karkaa. Eli tästä joutuu vissiin aloittaa tosta sitten uudestaan. Hyvä, ettei joudu kokonaan. Noniin. Mitäs sitten? Pitääks mä klikata? Klikkatas. Kuka sinne spavnas? Hei, bro. Pitääks tänne mennä? Ei. Aha, lisää parkkouria. Tää on creepy. Mitä? Nyt mä saan ekan työkalun. Pystyykö siellä? Ui joma! Okei, no nyt mennään. Ai, mitä tässä pitää tehdä? Mitä tässä pitää tehdä? Okei, poliisi tulee. Pitääkö meidän klikata tätä? Ei se saa meidät kiinni. Mikä tää poliisi on? Kuin se maa täällä ei. Okei, lähetään se seuraava. Pitäis me hypätä tonne, miten mä osaan tohon? Ai. Älä hakkaa mua. Tää randomi hakkaa paljon. Tää on vähän vaikeeta parkkouria, jos tonne tippuu, niin miks tää ei mene tähän? Rip. Se on kyllä aika iso rip. Nyt toivotaan, että ei kuolla. Pääsi vähän tästä. Pääsi. Mutta eiks mä tipu? What? No niin, sit mennään uudestaan. Kuunnelkaa. Jaaku liikkuu oikeesti. Okei, mennään seuraavaksi. No niin, meikä tulee täällä kuunnella sisään. Pitäis me ottaa lapia? Ui juma. Ei, mitä tää menee koko ajan tänne? Okei, nyt meillä on lapia. No. Hyi! Okki ovi kiinni. Laittaa Beckkiin. Onks täälläkin? No mennään tänne. Joku oli vetänyt kunnon jätit sinne. Kunnon jätit sinne. Ai että. Ai että kun. Ei! Miten tää menee? Mä en saa hyppiä näitä. Siis mä en oikeastaan tiedä kuinka kauan tää kestää tää peli. Löysin vaan tällaisen ja päätin, että tää saa tästä venyä. Okei. Tää on ihan rikkinäinen. Tänne mä tipun sitten tonne. Ei tippunut. Ei etsi. Okei. Tonne me ei haluta tippua. Mennään tälleen varovasti. Okei, mennään kovempaan. Me ei olla mitään löysäpöksyä. Vähän tärisee tää koko paikka. Okei. Niin mun tää mennä. Ei! Okei. Mennään nyt nopea. Pitäis me mennä noihin ja odottaa, että se menee? No mennään tähän. Murskaa meidän. Sitten menee. Juokse kovaa. Tiedä alle. Kuule. Mitä? Pitäis me mennä tänne? Tuollakin oli tikkaat, mä en mennyt sinne. Tää vie ihan sama. Mitä? Veeks tää ihan samaa paikkaa? Okei, siellä oli joku poliisi. Täällä on parkkouria. Joo, toivottavasti ei tiputa tonne. No niin, se oli siinä. Mitä? Niin mä nyt jo ollut. Tää poliisi oli siellä viimeksi.
Mikä tää äijä on? Tää on joku muumiovalkki. Ei, Tännekin pitää mennä. Ei toi on hämy. Toi on hämy. Hyi, vitsi mä säikänin. Hyi. Ei pitää mennä. Toivottavasti mitään. Tännekö? Tää on ihan eri reitti. Parkkouria. Haasta kakko. Ei siis päässyt tosta läpi. Tämä vittu. Mitäs mä tonne tiputtaa? Okei, ei tiputtaa. Mitä täällä on tällainen samanlainen vinssi? No niin. What? Tänne ei pääse. No, täällä. Pitäis mä jatkaa tänne. Mä oikeesti. Jou! Tää pitää vetää tällä juomalla tää rata. Tää on vaikeeta. Ei pitää painaa just sopivaa kohtaa spacea. Okei, nyt speedrunataan. Speedrun. Tää on helppo. Ainakin vielä. Jou! Ei vaan sikaa siinä vieressä. Tuli ihan kölkäiset röyhdyt. Mitäs täällä on? Täällä on tällainen samanlainen. Pitäis tota painella. Otan. Joo. Mitäs täällä on? Mitä täällä tulee? Meikä tulee ja purskaa kaikki. Pitääks tänne mennä? Ei. Ai tonne. Eiku Mä luulen, että tuolla pitää ottaa ja sillä pääsee. What? Tässä on tikapuut, kattokaa. Meikä on fiksu tyyppä. Joo. Mistä mä tiedän, että laitetaan se... Noniin. Laitetaan tämä valmiiksi. Ei, mä lyön ihan ohi. Mä osaan lyödä. Eiks mä nyt lyö sitä? Pitää. Miten mä en pääse tonne? Miten nyt pääsee? Noniin, nyt! Nyt me päästään. Pitääks sitä vaan klikkaa? En mä tätä nyt halua kantaa. Mauton. Noniin! Jes! Miten tää kävelee näitä tikapuita? Okei. Nyt on jotain tällaista. Joo, otetaan lennetäänkö me? Lennetään! Ei kokeile sitä uudestaan. Ei vitsi, kun tää kääntyy tänne. Tää kääntyy tonne. Meidän pitää yrittää pitää se tossa. Meidän pitää yrittää pitää se tossa. Ei. No niin, sit kiivetään. Ylös portaat. Täällä on taas tällaista. Ei! Parkouri, ei! Ja kolmatta kertaa. No, 4. kerta todessa. Joo. Nyt mennään. Miten toi tyyppi pääsi tonne? Täältä vaan. Okei, ne palaillaan sitten kun mennään tää parkourin läpi. Joo, ei palaillakaan sitten kun päästään parkourin läpi. Mites tää menee tästä? Mut kun... mä äsken hyppäsin tonne. Joo. Mites tässä pitää tehdä? Mitä sä sieltä tuut? Mitä? Tuolla pitää käydä pyöräyttää jotain. Tuolla on joku vinssi. Mitä täällä on? Mitä? Ei kun sitä mennä. Joo. Nyt siellä tuli tollanen merkki. Pitääks meidän nyt mennä? Nyt.
Olisiko täällä on joku juttu? Pitääkö totakin pyöräyttää? Ilmeisesti. Hää? Joo, palaillaan sitten kun ollaan tuolla kuupaus. No mä en nyt käynyt tota vipua tuolla. What? What? Pitääks meidän hypätä toi yli? En mä tajutte. No. Ei! Mä olisin voinut kuolla vaan. Toi on nyt hyväksytty. Pitääks meidän hypätä? Mitä? Ei tää on... Mä osaan. Pitääks tää käydä pyöräyttää? Sitten pitää kuolla. Sitten pitää tää käydä pyöräyttää. Se on pyöräytetty jo. Mut mulla on nyt kaikki pyöräytetty. Onko täällä mukavia? Mä en taju tätä. Mä en taju tätä. Tajuttiks te? Ottakaa kommentteihin jos tajusit. Kato! Aah! Nyt se loppu. Joo, kyllä nyt tajus. No niin, sehän oli helpporata. No joo. Pääsen sitä tällaista. Noniin, päästiin tämmöiseen pittiin taas. Mikäs täällä on? Testataan. Mitä? Joo! Okei, tässä pitää lentää. Ei! Okei. Nyt mennään. Hyppy! Okei, nyt mennään. Hyppy, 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 hyppy. Ui juma, meikä sai tän. Ei, mitä? En mä keskittynyt yhtään, vaikka toi jotain ihan muuta. Okei, nyt keskitytään. Sitten mennään taas. Poing, poing. No mitä vitsiä, tässä on paljon isommat hyvyt. Hyppään nyt. Oh! Mitä vitsiä? Jöss! Mitä? Ei pitää oikeesti varmaan lukua. Jöss! Omadeista oikein. Ei. Taas jotain tällaista. Mitä tässä pitää tehdä? Ei. What? Otetaan tää mennä suojelus. What? Mitä? Joo! Mitä tekee? Mitä me pitää tehdä? Okei, mikä pannu kädessä se tulee sieltä? Pitääks... Kuka... tää on joku ihan autopeli. Mitä me pitää tehdä? Mikä tää on? Missä se oli mun meni? Joo. Pidä hoista. Mitäs se on tänään kouluruokana? En mä tehnyt mitään. Ei se. Se on vetelee tuolla jossain. Ei ruokana tässä yhtään. Jotain nugettia. No tää kyllä nugettia vedää täältä kakkasossilta, mutta... Joo. No niin mennään eteenpäin. Missäs täällä on? Mihin meidän pitää mennä? Kato, nyt tää aukes. Tää äsken kiinni. No niin mennään. Nyt joku liuku taas. Ei mitä tää tekee? Tää vaan menee. What? Okei. Okei. Näytin kaput ylös. En mä tiedä, mitä se tapahtuu. Okei. Jee. Nyt näitä pitää varoa. Näitä pitää varoa. Me mennään täällä, ui juma. Ui vitsi. Tössättiin heti. Ei taas. Ei tää? Okei. Pysytään tässä linjalla.
Oh, mitä? Okei, nyt mennään. Mitä? Mä en tee mitään. Mitä? Päästiin ykkösen. Noniin, yes. Otetaan tää vielä. Eiku, otetaan meidän aseet. Hehehe. Mitä kaalimmat tää ampuu? Pääseekö tänne? What? Miten? Pitääks meidän mennä tonne? Vissiin. Okei. Klikkasin sitä. Pitäis meidän rakentaa rata. Noniin, rata rakennettu, mä otin tän varmuuden vaan. Se lähti. Mitä? Siellä. Mitä? Mitä pompo? Mitä? Mitä tehdä? Mitä toistu täällä? Mitä tehdä? Mitä tässä tapahtui just? Okei, me saatiin ainakin rahaa. Yes. Hei, me saatiin luukkua. Täällä on setileet vielä. Okei, mennään. Okei, mitä meidän pitää tehdä? Auto. Onks meidän mennä? Ui jumala, mikä pääsee oikeesti tehdä. Okei. Noniin, mennään sitten. Okei. Tää on erikoista. What? Ottaaks meidän bensiiniä? Päästään autoon. Parkkeerataan autoon. Noin hienosti. Okei. Katsotaan ihan hyväksi näitä kaikkia. Meidän pitää rakentaa meidän auto yhdessä. No menepä siihen. No ei pääse tietenkään. Tää on teille. Otetaan pahvilainen. Okei. Eikö pitäis meidän rakentaa tällainen rata? Nyt haetaan yksi vielä sieltä päälle, sitten päästään. Mikä metallipurkki tää? Miten tää oikein kantaa tätä? Okei, no en tiedä onko tää ihan hyvä virite, mutta päästiin me ainakin. Okei. Okei, mennään. Rospo pitää täällä. Poliisi, hirviö saatu ja kaikkea. Se räjähti, niin miten se... Jos se tulee vielä, mutta se räjähti. Ei se voi tulla vielä. Tai enää. What? Mä haluan läpäsiks mä tän? En mä tiedä mitä siinä luki. En mä nähnyt mitä siinä luki. En mä keskittynyt. Me läpästiin tää. Yes. Oli tää ihan hauska peli.
päästiin poliisia karkuun, vähän rykitittiin sitä kaikkialle. Mutta joo, laittakaa kommentteihin, pitäisikö tehdä lisää Roblox-videoita, tai alkaa ylipäätään tekemään niitä, mutta tää video taitaa olla tässä. Se on moi!